Дэвид тушаа там. Vittu kaapissa, mä vittu menen tänne auton taakse. Voi vittu, se koski johonkin. Se koski johonkin. Mitä? Vitonen, EMF vitonen. Joo. Se suuttuu kohta, tekee jotain. Mihin se koski? Se avasi jonkun tai jotain. Joo, niin teki. Onko se heit... Se on sun takan. Kuisko sun korva, mutta kun mulla ei ollut kameraa, mä en sanonut tätä kuvaa. Sähköstä. Okay. Joo, se Dodge reagoi, se käveli tästä mun ohit. Joo, laitetaan evidence, Dodge. Vittu, se oli tässä nurkassa, mutta en kerennyt saamaan. Se vittu oli ihan mun korvaa. Ai laitto. Koskiks se siihen? Joo. Mua niinku evidencen kohdalta... Hyi vittu, se käveli taas Dodgeen ohita, niin mä säikäin, niin kun mulla on tää videokamera käessä, niin se käveli suoraan vaan päin. Joo, täällä näkyy Spirit, toi orbi. Sen voi merkata. Joo, voi. Ghost orbi. Eli se on joku näistä... Se on joku näistä neljästä, niin se voi olla hyvinkin raju, kun se ei tykkää sähköstä. Ei ole ollut pakkasta vielä, niin freezing temperatures voi viitata yli, että tulee suoraan raju. Missä se mun kamera? Fuck! Mä kuolin! Vittu tänne kaappiin! Voi saatana. Okei, no mä heps. Joo, häippäs. Kyllä se mun mielestä oli EMF vitonen. Niin kuin silleen mä katoin muistaakseni sitä niin kuin silleen siitä, että se ei ollut mulla kädessä, vaan silleen sitä auton konepeliä. Kyllä! Hyvä! Hyvä me. Hyvä meidän tiimi. Pitää ostaa vaan... No entäs tuolla ovessa? Hyvä, tuota ikkunoihin se eniten on koskenut yleensä aina aamu. No, okei. Okay. Are you here? Ja siis täällä oli lämpötila tässä myös. Joo, täällä on... Joo, hei, okay. Freezing temperatures. Onko? Onko. Kato, kato, hengitys. Joo, miinus yksi. Joo, joo. Siis se näkee hengityksestäkin, että ei pakko edes ollut. Joo, niin se näkee kyllä siitä. Joo. Evidence, okay. Freezing. Pitäisi vaikka hakemassa sitten tota... videokamera. On Spirit Orbe. On. Niin on näkyy tässä vittu valoa vasta. Pallu. Puhut sieltä, ei kuulu päätä. Ei vittu, se jahtaa mua niinkö. Ai vittu, se tappoi muut, vaikka mä olin suitsuke kädessä sen vieressä. Ei vittu. Mitä vittua? Se lähti muista poispäin, mä ajattelin, että mä koitan pelastaa sut tällä suitsukella. Niin se tappoi minuut. Vittu. Luulata saa minkä saa haluat. Joo, no mäkin uskon, että se on hantu, koska se ei tohon Dodgeen mun mielestä niinku reagoin. Ainakaan mä en nähnyt kertaakaan, että se olisi mennyt siitä. Revenant. Where are you? Are you here? Tässä on tää tumma pyöreä peili, kun tällä seidon. Onko? Mä tuon ottaa kuvaan siitä. Tossa. Eiks tuo oo? Kyllä, kolme tähteä. Uskallatko katsoa siihen? Uskallanko? Uskallanko minä? No mutta siis silleen, kato ihan sekuntia, laita se sitten pois. Ja voi... Hyvin vittu, heitä pois, heitä pois! Älä ota edää, älä ota edää sitä. Paljonkohan saliti laski? Juu, käydään katsoa. No ei edes pahasti. No ei, tippu 7, siis 18 verrattuna sun saliin. Mm. Margaret. Hei, itse asiassa fingerprintsikin oli, niin se on hantu. Se on. Hei, se vastasi tähän vituun. Ai, vastasi siihen. Joo. Kuulu ääni äsken. Hetkone, nyt meillä on sitten joku mättää. Jos se vastasi spiritboxiin, niin meillä on liikaa todistusaineista. Siis fingerprints oli. No, olikohan tuo Ghost Orb varmasti? Katsotaan.
Tämä Coastalin pois saadaan Spirit Box ja Fingerprint, siis se on mimiikki. Okay. En mä täällä kyllä mitään orpejanne. Okei, okay. No ei sitten. Sitten se on mimiikki. Ai se tulee huntta, se tulee huntta. Vittu ja henki pois, ei saa, eli oli tuon kamera kädessä tossa. Kiva. Hyi vittu, se meinasi tulla muakin hakemaan sitä. Joo, täällä on ihan 10. activity. Menikin yllättävän hyvin tohon asti. No se on varmaan mimiikkiä. Mutta sitten taas toisaalta, jos se välttämättä ei puhunutkaan Spirit Boxiin, niin sitten se on Jin. Koska Emph heitti noin isoksi niin kuin silleen, tai niin kuin, no vaikea se on sanoa, mutta tässä niin kuin on 10 activity. Mä en tiedä, onko se sitten niin kuin yhteydessä tohon EMF:ään. Tuolta jo evidensiä ja mimiikkiä jo lähdetään pois. Musta mä laitan sen vielä pois päältä. Meni paito no, niin, meni oikein, joo. Are you here? Aha, no niin, katos mikä siinä maassa. Mikä se siinä on? Sytytäpä siitä kynttilät, niin sen muuten lähtee jahtaamaan. Seita. Mutta siis sillä saa otettua kuvan niin kuin kätevästi siitä haamusta. Mutta sitten pitää olla nopea lähteä karkuun. No mä voin koittaa vielä katsoa. Hyvin! Pyssaat. Sanooko se vittu seitan? No jotain vittu. Tää on joku demoni. Vittu kun jahtaa. Se jahtaa. Ota valo pois. Et piilo johonkin. Sain mä 2 Interaction kuvaa niistä yhden tähden. Mutta siis se ei ole vielä kunnon kuvaa siitä haamusta. No niin, ollaan kuseessa, mutta joo. Me ollaan ihan vitun kuseessa. Juu, mä kuolin. Kuoli. Korina kuuluu nyt tuolta, ei ollut mikään nautinnon ääni. Niin Spirit Boxiin se ei puhunut vai? Ei. Aha, se taas lähtee tän. Joo, se lähti hunttaa, Se hunttaa sua. Tulee täällä nyt rappusissa. Mä seuraan sitä. Tulee rappusissa ylös. Kääntyy oikein. Menee autotalliin päin. Ei, se menee sinne pääovelle päin. Hävis. Ai sä oot siellä vitun nurkassa piilossa. Joo, ja ei saa olla taskulapun päällä silloin, kun... Joo, mä sangutin taskulapun, että kukaan taakse piilossa se ei löytänyt. Hyvää piilu. Toi on kyllä. Mutta siis sillä ei ole sillä näköyhteys suhun, niin sit se tulee niinku... No, mäkin uskon, että jompikumpi se on Revena tai Jure, mutta mä mennään Revena. Jaa, sehän oli... Tattaradaa, tuo mimi. Mitä sille päintä? Ai. Lippalakkia pari paitaa lisää. Can you give us a sign? Täällä on peili, mä otan kuvaan siitä. Täällä on luu. Vittu jalka, eiku mikä? Kämmen. Onko se tähän koski? Entä tolle tuossa? Mä sain kuvaan siitä. Kuvattaa vaan. Kaasti vilkkuu vittu taskulla. 4 EMF. Hmm.
Ai niin jo vittu, kun missä tällä lähikaappi tuolla? Oota hetki. Älä... Ai no niin. Ovi menikin. Me piiloon. Ovi kiinni. No vittu, tuli tänne kaapin perässä vittu. Henki pois. No niin. Lähti hyökkää aika vitu äkkiä, kun se näki sen tulee, että... Joo, eiköhän se ollut se. No, mennäänkö me Onrion? No, mä päälläkin laitoin sen Onrio siihen. Oni. Mitä vittu.